Kuka hulluttaa pari kaljaa? Kuka hulluttaa kaljaa? Ei saatana nyt terve, ei saanut muuta. Ei tekee pari saatana sixpackia. Pari sixpackia. Vittu muistettu muuten päähän. Onko pitää nukkuu vielä? Mihin sä löit sen seinään vai? Kauhea kolahdus, tuvahdus ja paukku. Ei se paljon, mutta mä meen asiat läpi. Mistä? Tuosta saatanan seinästä. Juu, tollasen rytinällä. Vittu. Saatana, mutta... Mä menisin saada sydäni, kun kuuluu kauhea paukea ja kolina. Täytyykö mä mistään? No niin just. No niin, mä jatketaan vaan taas. No niin, nyt se pihäri saatana tuo paskasisto, et ei sit oo mitään hyötyä antaa mennä vaan. Eikö tulta mun ja... Tulta munille! Ei vittu. Mennään nukkuu. Pärnysä röökis. Olet vähän vitu sekase. Ai mutta jos sulla tuolla munille. Mertala vauhdis. Ai mutta jos sulla tuolla munille, niin on se tyltiin vielä. Onko? Just sanoin, että sit jos sä sanot, niin sit saa pote. Mitä? Tulta munille. Mitä? Mitä sanoi? Kuuli. Mulla on pakka nukkua, mulla on kauhea väsy vielä. No mullakin mut päiväkärkiltä uudistaa tänään kun pienet eläimet. Olisiko? Ei kun uusit, kun saatana pienet eläimet täällä näin. Kuin? En mä tiedä. Sä örisit ainakin vitusti, kun sä olit luonnoin ja uusit tai nauroit välillä. En mä aika saunua. Vittu kun sen ois saanut nauhaa, kun sä saatana rysäytit sinne. Saatana kun sattuu päivä vai naura. Siis mä olis hyvä saada hauskaa kotivideot, sit tulis kyllä vuoden kotivideo. Ei. Mertala sammuu sängylle. Mertala on vähänä tunnin sisällä. Mertala on lattialla jumissa maastansa. Ei Se oo muuten yhtään kivaa. Ei se ookaan, mutta on se vähän hauskaa. Et nyt mä juon kyllä vettä vähän aikaa. Oleks mä niin sekaisin? Oi vittu. Ei voi muuta kuin nauraa. Ei oikeesti. Älä sammu siitä. Vittu mä vertaan. Taholla niin pitiks nukkumaan satana niin ettei saa kaita kun sitä tarvii olla liikaa luotia ja uutta tiedä sen verran. Mitä? Ettei saa aina muotoa pommia. Pommi. No tohon satana unipommi. Niin unipommi. No tohon satana vedät läskit leveäks satana. Tuo sängyn väliin. Läskit leveäks sängyn väliin vai? Tiedätkö sä kuin leveä toi on toi välikkä? Se on varmaan 50 senttiä korkeampi jo. Puolen metriä toi leveä toi välikkä. Ja sä jäit siihen juomiin. Vähän vähän kuin muijalaiset, ei tässä ole puolen Se oli hyvä kun sä nostit siitä selälle, sit se jäi perseestä skiin, voi vittu Ei. Siinä oli nauru nyt sanat toi, ja sitten toi. Niin.
mulle yhden kalja. Jumalauta jälkeen kuvaa koko ajan. Sä oot ihan hauska heppu. Niin, sen verran hauska heppu. Vittu tästä toi ehkä YouTube tonne. Mut ei siinä mitään hauskaa oo enää jälkeen kun ruvetaan lyömään. Kuuliks sä? Mihin mä enää laita? En mä saa laittaa näitä mihinkään yleiseen jakoon. Sun luvallas. Sulla on tekijäoikeus näihin. No sinus nää videot. Noniin. Anna mulle esimerkiksi se Eija Kalja. Se Kalja, okei. Saatana molopää. Ja sit röökiin ja... Mä avaan tää kyllä sit. Sulla tulee kerta veret suusta. Oletko huomannut semmosen? Venaa pieni. Tiedän. Turvallisuussyistä. Missä täällä on rööki? Voi vittu. Tossa. Et sä meinaa sänkyyn nukkuu lainkaan vai? Meinaa. Meinaa. Olen takapäivän tuu. Otaaks sä lukuun nyt vähän? Noniin, nyt mä otan lukuun. Otakko? Vittu ainakaan millekään mikkihiileen, saatana mä en oo yhtään mitään lukua. Nyt voi tulla vaikka 5 mikkihiiltä kimppuun saatana, niin antaa palaa. Tiedätkö mitä? Sä näytät ihan mursuut. Sä makaat siinä, sä oot niin semmonen, sä oot oikein norppan kaveri. Tossa hei röökii sulla. Lopeta. Joo. I know that. Hei, otaks sä tosta tupakkaa? Kuuliks sä? Joo, sun puuttuu vaan se piippolakki päästä. Se on niinku satana vittu koirapommi. Mikä on koirapommi? Ja tupakis vai? Ei. Eikä oo. Eikä oo. Ei ole. Kyllä niin vakuuttavasti, että mun on pakko jää koittaa, että kuinka monta kanssa on ennen pelattu saatana. Niinpä. Anna muista kaljaa. Saatana mun pää. Miten vitussa se voi olla noinkin pieni? Niin. Tipui itse tuosta noin 50 puolesta metristä päälle tuonne sängyn koloon. Mä en tajua miten vitusta. Niin mä tein minä vituskään. No millain vitussi voi edes vittu valahtaa? Mä en oo ikin tippunut sängyltä. En työtänyt, mä olin ihan tuolla seinänurkas kiinni. Vittuko sä työstä? Toinen iso mohakan, saatana. Siellä ollaan, saatana, niinku satana. Mahasta haki. Niin. Niin. Ai puskapsi perseestä. Mistä siihen tupakkaaskin päälle? Mistä me saadaan viinaa? En tiedä. Sulla on sängellä yli puolen pulloa vielä viinaa.